kaikille. Pidän tämän aamuhartauden, ei menekään verkkoon teknisistä syistä. Eli ainoastaan te, paikallinen yleisö, kuulette tämän. Se ei ole vähän. Tämä on ihan uniikki hartaus. Ei, tupa täynnä. Okei. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Toivon rukoushetki Espoolainen kirkolta tänä helteisenä toukokuun viimeisenä tiistaina. Mukana kanssanne Kari ja meidän hieno lauluryhmä. Kaikille mukavaa kesäaamua. Raamatun teksti tänään on Psalmien kirjasta ja on hyvin ajankohtainen. Sinä pidät huolta maasta ja annat sille sadetta. Sinä teet sen hedelmälliseksi. Jumala, sinun virtasi on vettä täynnä. Sinä kasvatat sadon ihmisille, pidät maasta huolen. Sinä kastelet vaot, tasoitat kynnetyt pellot, pehmität sen sateilla ja siunaat maan kasvun. Sinä seppelöit vuoden hyvyydelläsi. Nämä Psalmien kirjan 65. luvun sanat ovat näinä päivinä monen viljelijän ja maitotilan isännän iltarukouksen aiheena. Muuttuneen ilmaston aiheuttamat yllätykset ovat tulleet jäädäkseen ja koskettavat eritoten ihmisiä, jotka tuottavat meille ruoan, mitä tarvitsemme. Ajattelemmeko koskaan leipää kaupan hyllystä ottaessamme, kuinka monia unettomia öitä on viljan kasvattaja viettänyt odottaessaan sateita, pelätessään halloja ja kohoavia polttoaineen ynnä muita kuluja. Muutaman viikon takainen raju takatalvi seisautti veret monelta jo toukotöihin valmistautuneelta viljelijältä. Monelle viljelijälle tuo lumi oli ehkä kuitenkin onni. Hitaasti sulanut lumi toi pellolle lisäkosteutta, sateitten kun on taas ennustettu jäävän vähäisiksi. Uskokaamme ja rukoikaamme heille hyvää satoa. Se sataa meidän laariin. Nyt elämme kuitenkin mitä kauneinta kevätaikaa. Taivaallinen puutarhurimme ei ole levännyt öisinkään. Joka aamu herätessämme voimme nähdä hänen kättensä jäljet uusine kukkineen, kasvavina lehtineen ja huumaavina tuoksuineen. Koululaiset ovat myös juuri päättämässä talvikauden aherruksen, ja moni heistä matkustaa kesälapsiksi mummin ja vaarin luokse, Saimaan ja muiden järvien lämpimistä vesistä nauttimaan. Mummin ruuat varmaankin tekevät kesästä unohtumattoman. Kesä on myös virkistäytymisen ja voimien keräämisen aikaa. Se on myös yhdessäolon ja ystävien kohtaamisen aikaa. Meidät jokainen on kutsuttu olemaan toisiamme varten ja huomaamaan toisemme myös kesällä. Tämän vuoksi rukoilemme. Taivaallinen Isä, pyydämme siunausta lapsille ja nuorille, jotka ovat päättämässä kouluvuotensa. Anna heille virkistävä ja rakastava kesä. Kiitämme kaikista läheisistä ja ystävistä. Tuo koteihimme rakastavaa ja kuuntelevaa mieltä. Siunaa myös niitä, jotka viettävät kesänsä yksin. Luo meihin lähimmäistä auttava mieli. Poista turhat murheet. Aamen. Ja nyt kysyisin teiltä ja monelta muutakin, niin mikä teille jäi omista niin kuin päättäjäisjuhlista parhaiten mieleen, niin uskoisin, että sanoisitte tämän, minkä juuri tulette kuulemaan. Lauluryhmä, olkaa hyvä. Minkä kanssa tulette laulamaan? Kaikki yhdessä. Ja on virsi 571 1-4.